sinä et ole ainutlaatuinen. Tämä lause ei ole metafora, ei runollinen liioittelu, vaan matemaattinen tosiasia, joka seuraa väistämättä kahdesta oletuksesta. Jos maailmankaikkeus on ääretön ja jos aine jakautuu siinä tasaisesti, niin kaikki mikä voi tapahtua, tapahtuu, ei kerran, vaan äärettömän monta kertaa. Juuri tällä hetkellä etäisyydellä 10 potenssiin 29 metriä meistä istuu toinen sinä, lukee näitä sanoja, hengittää samaa rytmiä, kantaa samoja muistoja. Tämä ei ole tieteisfiktiota. Tämä on kombinatoriikan laki törmätessään äärettömyyteen. Atomien määrä, joka voi muodostaa havaittavan maailmankaikkeuden kokoisen alueen, on äärellinen 10 potenssiin 118 erilaista järjestystä. Mutta jos avaruus jatkuu ikuisesti, nämä järjestykset alkavat väistämättä toistua. Kuten kirjaimia äärettömässä kirjastossa, lopulta Shakespeare kirjoittuu uudelleen, sana sanalta, mutta mitä tämä tarkoittaa sinulle? Mitä se tarkoittaa valinnoillesi, jos jokaisessa mahdollisessa variantissa sinä teit toisin? Onko vapaa tahto illuusio, kun kaikki vaihtoehdot toteutuvat jossain? Tämä ajatus ei synny tyhjästä. Se nousee suoraan kosmologian syvimmästä kysymyksestä. Onko maailmankaikkeus rajallinen vai ääretön? Kysymys kuulostaa yksinkertaiselta, mutta sen takana piilee paradoksi, joka on vaivannut ajattelijoita Aristoteleen ajoista lähtien. Äärettömyys ei ole vain suuri luku. Se on kategoria, joka rikkoo kaikki intuitiomme. Kun sanomme ääretön, emme tarkoita hyvin pitkä tai käsittämättömän laaja, tarkoitamme jotain, jolla ei ole reunaa, ei loppua, ei ulkopuolta, ja juuri tässä piilee ongelma. Inhimillinen mieli on kehittynyt hahmottamaan rajoja. Jokainen esine, jonka näet, loppuu johonkin. Jokainen matka päättyy. Jokainen tarina sulkeutuu. Mutta maailmankaikkeus, se saattaa olla poikkeus. Ajattele hetki omaa elämääsi kuin kirjaa. Sivuja on rajallinen määrä. Tapahtumia rajallinen määrä. Sanoja rajallinen määrä. Mutta jos kirjastossa on ääretön määrä kirjoja ja jokainen kirja sisältää satunnaisen yhdistelmän kirjaimia, niin lopulta, väistämättä, sinun tarinasi ilmestyy uudelleen. Ei samanlaisena, vaan identtisenä. Sama syntymäpäivä, samat vanhemmat, sama ensimmäinen sana, sama ensimmäinen suudelma. Ja sitten, hyllyä pidemmälle, toinen versio. Kaikki sama, paitsi että sinä valitsit vasemman käytävän oikean sijaan. Ja vielä toinen, kaikki sama, paitsi että sade alkoi minuutin myöhemmin. Ääretön kirjasto sisältää kaikki mahdolliset tarinat. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset maailmat. Mutta mistä tiedämme, että maailmankaikkeus todella on ääretön? Tässä kohtaa tiede muuttuu nöyräksi. Emme tiedä. Voimme mitata vain sen osan, josta valo on ehtinyt saavuttaa meidät noin 46 miljardia valovuotta joka suuntaan. Tämä on niin sanottu havaittava maailmankaikkeus, mutta sen takana siellä saattaa olla lisää avaruutta, lisää galakseja, lisää tähtiä, tai sitten ei. Kosminen taustasäteily, alkuräjähdyksen hehku antaa vihjeitä. Maailmankaikkeus näyttää olevan tasainen, geometrisesti litteä, ja litteä avaruus yleisen suhteellisuusteorian mukaan jatkuu todennäköisesti ikuisesti. Tämä todennäköisesti on tieteen rehellisyyttä. Emme voi koskaan nähdä ääretöntä maailmankaikkeutta kokonaisuudessaan, koska valo kulkee äärellisellä nopeudella, mutta voimme laskea todennäköisyydet. Ja laskelmat kertovat, jos maailmankaikkeus on ääretön ja tasalaatuinen, niin sinun kaksoiskappaleesi ei ole mahdollisuus, se on varmuus. Kuinka kaukana tämä kaksoiskappalesi on? Matemaatikot ovat laskeneet etäisyyden. Se riippuu siitä, kuinka monta erilaista tapaa atomit voivat järjestyä havaittavan maailmankaikkeuden kokoisella alueella.
Tämä luku on valtava, mutta äärellinen. Noin 10 potenssiin 118. Jos kuvittelet, että jokainen tällainen alue on kuin korttipakka, joka on sekoitettu tietyllä tavalla, niin äärettömässä maailmankaikkeudessa kaikki sekoitukset toistuvat. Ensimmäinen täydellinen kopiosi ilmestyy keskimäärin etäisyydellä 10 potenssiin 29 metriä. Tämä luku on niin suuri, että sitä on mahdoton visualisoida. Se on enemmän kuin atomien määrä kaikissa tähdissä, enemmän kuin sekuntien määrä maailmankaikkeuden iässä, enemmän kuin mikään mittakaava, johon olemme tottuneet. Mutta luku on olemassa, ja jos maailmankaikkeus on ääretön, tuo paikka on olemassa. Ajatus äärettömästä maailmankaikkeudesta ei ole uusi. Se on kummitellut filosofien ja tähtitieteilijöiden mieliä vuosituhansia, mutta vasta viime vuosisadalla se muuttui tieteelliseksi kysymykseksi, johon voidaan etsiä vastausta havainnoilla ja laskelmilla. Antiikin Kreikassa Aristoteles väitti, että maailmankaikkeus on rajallinen. Hänen mukaansa äärettömyys oli looginen mahdottomuus, käsite, joka johti paradokseihin. Jos maailmankaikkeus olisi ääretön, hän päätteli, niin sen keskipiste olisi kaikkialla, ja ei missään ajatus, joka tuntui järjettömältä. Mutta muutama vuosisata myöhemmin atomistit, kuten Lucretius, haastoivat tämän näkemyksen. He kysyivät, jos maailmankaikkeus loppuu johonkin, mikä on sen takana? Seinä. Mutta mikä on seinän takana? Joka kerta, kun yrität asettaa rajan, voit kysyä, mitä on rajan tuolla puolen? Tämä kysymys ajoi heidät päättelemään, että avaruuden täytyy jatkua ikuisesti. Vuosisatojen ajan tämä jäi filosofiseksi spekulaatioksi. Mutta sitten, vuonna 1915, Albert Einstein julkaisi yleisen suhteellisuusteorian, joka muutti avaruuden ja ajan geometrisiksi objekteiksi, jotka taipuvat ja kaareutuvat massan vaikutuksesta. Yhtälöt olivat kauniita, mutta ne johtivat hämmästyttävään ennusteeseen. Maailmankaikkeus ei voi olla staattinen. Sen täytyy joko laajentua tai supistua. Einstein vihasi tätä ajatusta. Hän uskoi, kuten useimmat hänen aikalaisensa, että maailmankaikkeus oli ikuinen ja muuttumaton, joten hän lisäsi yhtälöihinsä termin kosmologisen vakion, joka tasapainottaisi gravitaation ja pitäisi maailmankaikkeuden paikallaan. Mutta vuonna 1929 tähtitieteilijä Edwin Hubble teki havainnon, joka mursi tämän näkemyksen. Hän mittasi kaukaisten galaksien valoa ja huomasi, että ne kaikki liikkuivat meistä poispäin. Ja mitä kauempana ne olivat, sitä nopeammin ne pakenivat. Maailmankaikkeus laajeni. Tämä havainto muutti kaiken. Jos maailmankaikkeus laajenee nyt, se oli menneisyydessä pienempi. Ja jos kuljet tarpeeksi kauas ajassa taaksepäin, kaikki aine ja energia oli pakattu äärettömän pieneen pisteeseen, singulariteettiin. Tämä oli alkuräjähdys, Big Bang, hetki, jolloin aika ja avaruus itse syntyivät. Mutta tämä herätti uuden kysymyksen. Jos maailmankaikkeus syntyi äärellisessä menneisyydessä, onko se rajallinen vai ääretön? Vastaus riippuu sen geometriasta. Yleisen suhteellisuusteorian mukaan avaruus voi olla kaareva 3 tavalla. Se voi olla suljettu kuin pallon pinta, avoin kuin satula tai litteä kuin taso. Suljettu maailmankaikkeus olisi rajallinen, vaikka sillä ei olisi reunaa, aivan kuten pallon pinnalla voit kulkea ikuisesti palaamatta koskaan samaan pisteeseen, mutta pinta-ala on silti äärellinen. Avoin tai litteä maailmankaikkeus olisi ääretön. Vuosikymmenten ajan kosmologit yrittivät mitata maailmankaikkeuden kaarevuutta. He tutkivat kosmista taustasäteilyä, alkuräjähdyksen jälkeistä hehkua, joka täyttää koko avaruuden.
ja tulokset olivat hämmästyttäviä. Maailmankaikkeus on litteä, ainakin mittaustarkkuuden rajoissa. Tämä viittaa siihen, että se jatkuu ikuisesti. Mutta viittaa ei ole sama kuin todistaa. Voimme mitata vain havaittavan maailmankaikkeuden, sen alueen, josta valo on ehtinyt saavuttaa meidät. Sen takana saattaa olla lisää avaruutta, ehkä äärettömästi lisää. Tai ehkä maailmankaikkeus on niin suuri, että sen kaarevuus on liian pieni havaittavaksi, mutta se on silti rajallinen. Emme voi tietää varmasti. Silti, jos hyväksymme litteän geometrian ja oletamme, että aine jakautuu tasaisesti suurissa mittakaavoissa, oletus, jota havainnot tukevat, niin matemaattinen seuraus on väistämätön. Äärettömässä maailmankaikkeudessa kaikki mahdolliset järjestykset toistuvat. Sinun kaksoiskappaleesi on olemassa. Ei yhtenä, vaan äärettömänä määränä kopioita. Mutta miten tämä voi olla totta? Miten äärettömyys muuttaa mahdollisuuden varmuudeksi? Ymmärtääksemme tämän, meidän täytyy sukeltaa kombinatoriikan maailmaan, matematiikan haaraan, joka tutkii järjestysten ja yhdistelmien määrää. Kuvittele yksinkertainen esimerkki. Kolikkoa heitetään. Joka heitolla on 2 mahdollista tulosta. Kruuna tai klaava. Jos heität kolikkoa kerran, saat 1 tuloksen. Jos heität 2, on 4 mahdollista järjestystä. Kruuna kruuna, kruuna klaava, klaava kruuna, klaava klaava. Jos heität 3 kertaa, on 8 järjestystä. Joka kerta, kun lisäät heiton, mahdollisuuksien määrä kaksinkertaistuu. 10 heiton jälkeen on 1024 järjestystä. 100 heiton jälkeen luku on jo käsittämättömän suuri. Mutta, ja tämä on ratkaiseva kohta, jos heität kolikkoa äärettömän monta kertaa, jokainen mahdollinen järjestys ilmestyy, ei kerran, vaan äärettömän monta kertaa. Tämä ei ole sattumaa. Tämä on todennäköisyyslaskennan laki. Äärettömässä sarjassa satunnaisia tapahtumia, kaikki mahdolliset tulokset toteutuvat varmuudella. Nyt korvaa kolikko atomeilla. Havaittava maailmankaikkeus sisältää noin 10 potenssiin 80 atomia. Nämä atomit voivat järjestyä äärettömän monella tavalla, mutta määrä ei ole ääretön, se on valtava, mutta äärellinen. Fyysikot ovat laskeneet, että havaittavan maailmankaikkeuden kokoisen alueen kaikkien mahdollisten kvanttimekaanisten tilojen määrä on noin 10 potenssiin 118. Tämä luku sisältää kaikki mahdolliset tavat, joilla aine ja energia voivat jakautua. Kaikki mahdolliset galaksien, tähtien, planeettojen ja ihmisten järjestykset. Jos maailmankaikkeus on ääretön, nämä järjestykset alkavat toistua. Aivan kuten äärettömässä kolikkoheittojen sarjassa, sama järjestys ilmestyy uudelleen ja uudelleen. Äärettömässä maailmankaikkeudessa sama atomien järjestys ilmestyy uudelleen ja uudelleen. Ja koska sinä olet tietty atomien järjestys, tietty tapa, jolla hiili, happi, vety ja muut alkuaineet ovat järjestyneet muodostaakseen kehosi, aivosi, muistosi, niin sinun täytyy ilmestyä uudelleen. Kuinka kaukana? Keskimääräinen etäisyys ensimmäiseen täydelliseen kopioosi on noin 10 potenssiin 29 metriä. Tämä luku on niin suuri, että se ylittää kaiken inhimillisen kokemuksen. Vertailun vuoksi havaittavan maailmankaikkeuden halkaisija on noin 10 potenssiin 27 metriä. Sinun kaksoiskappaleesi on siis etäisyydellä, joka on 10 potenssiin 22 kertaa suurempi kuin koko havaittava maailmankaikkeus. Tämä on etäisyys, jota ei voi matkustaa, ei voi havaita, ei voi edes kuvitella. Mutta se on olemassa, jos maailmankaikkeus on ääretön.
ja tämä ei ole ainoa kopiosi. Etäisyydellä 10 potenssiin 10 potenssiin 28 metriä on planeetta, joka on lähes identtinen Maan kanssa, mutta jossa yksi atomi on eri paikassa. Etäisyydellä 10 potenssiin 27 metriä on planeetta, jossa sinä teit eri valinnan 5 minuuttia sitten. Etäisyydellä 10 potenssiin 26 metriä on planeetta, jossa historia kulki eri tavalla, mutta sinä silti olet olemassa, hieman erilaisena. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset variantit sinusta. Kaikki päätökset, jotka olisit voinut tehdä, on tehty jossain. Kaikki sanat, jotka olisit voinut sanoa, on sanottu jossain. Kaikki elämät, jotka olisit voinut elää, eletään jossain. Tämä ajatus on sekä kauhistuttava että vapauttava. Kauhistuttava, koska se näyttää riistävän merkityksen valinnoiltamme, jos kaikki vaihtoehdot toteutuvat, mitä väliä sillä on, mitä me teemme. Mutta vapauttava, koska se muistuttaa meitä siitä, että olemme osa jotain käsittämättömän suurta, jotain, joka ylittää yksilöllisen olemassaolomme. Joka kerta, kun teet päätöksen, kääntyä vasemmalle tai oikealle, sanoa kyllä tai ei, jatkaa tai luovuttaa, et valitse vain omaa polkuasi. Valitset, mikä versio sinusta toteutuu tässä havaittavassa maailmankaikkeuden kulmassa. Muut versiot elävät muualla, äärettömän kaukana, saavuttamattomissa, mutta yhtä todellisina. Maailmankaikkeus ei ole vain avaruutta ja aikaa. Se on mahdollisuuksien avaruus. Ja jos se on ääretön, kaikki mahdollisuudet toteutuvat. Mutta odota, jos kaikki mahdolliset järjestykset toistuvat äärettömässä avaruudessa, miksi emme näe niitä? Miksi taivas ei ole täynnä identtisiä tähtiä, identtisiä galakseja, identtisiä sivilisaatioita lähettämässä samoja viestejä? Vastaus piilee yhdessä maailmankaikkeuden perustavanlaatuisimmista rajoituksista, valossa itsessään. Valo kulkee nopeudella 300 000 kilometriä sekunnissa. Tämä kuulostaa valtavalta, ja arkielämässämme se onkin. Kun painat katkaisijaa, valo täyttää huoneen niin nopeasti, että prosessi tuntuu välittömältä. Mutta kosmisissa mittakaavoissa valo on hidas, käsittämättömän hidas. Lähimmästä tähdestä, Proxima Centaurista, valo matkustaa meille yli 4 vuotta. Galaksimme keskustasta yli 26 000 vuotta. Andromedasta, lähimmästä suuresta galaksista, 2,5 miljoonaa vuotta. Ja havaittavan maailmankaikkeuden reunalta 14 miljardia vuotta, lähes koko maailmankaikkeuden iän. Tämä tarkoittaa, että on olemassa kosminen horisontti, näkymätön raja, jonka takana oleva valo ei ole vielä ehtinyt saavuttaa meitä, ja sinun kaksoiskappaleesi etäisyydellä 10 potenssiin 29 metriä on niin kaukana, että hänen olemassaolonsa on periaatteessa todistamaton, ei siksi, ettei hän olisi todellinen, vaan siksi, että informaatio ei voi kulkea niin kauas. Ajattele sitä kuin 2 ihmistä eri mantereilla ennen lennättimen keksimistä. He eivät tiedä toisistaan. He eivät voi kommunikoida, mutta he ovat yhtä todellisia. Sama pätee kosmisiin kaksoiskappaleihin. Ne ovat olemassa, mutta kausaliteetti, syyn ja seurauksen ketju ei ulotu niihin. Maailmankaikkeus on jakaantunut saarekkeisiin, joista jokainen on eristetty valohorisontin taakse. Mutta tämä herättää syvemmän kysymyksen. Jos emme voi havaita näitä kopioita, millä tavalla ne ovat todellisia? Tämä on filosofian vanha ongelma, George Berkeleyn kysymys. Jos puu kaatuu metsässä, eikä kukaan kuule sitä, tuottaako se äänen? Moderni fysiikka vastaa, kyllä. Todellisuus ei riipu havainnoijasta. Galaksit pyörivät, tähdet palavat, planeetat kiertävät, vaikka kukaan ei katsoisi. Ja samalla tavalla sinun kaksoiskappaleesi
elää elämäänsä, tekee valintojaan, hengittää sisään ja ulos, vaikka et koskaan tietäisi hänen olemassaolostaan. Tämä on äärettömyyden paradoksi. Se tekee kaiken mahdollisen todelliseksi, mutta samalla eristää nämä todellisuudet toisistaan. Ääretön maailmankaikkeus ei ole yksi suuri yhtenäinen kokonaisuus. Se on ääretön määrä erillisiä, havaitsemattomia maailmoja, joista jokainen on yhtä todellinen kuin tämä, jossa sinä nyt olet. Mutta miten tämä toisto oikeastaan tapahtuu? Mikä mekanismi pakottaa atomit järjestymään uudelleen samalla tavalla? Vastaus on, ei mikään. Ei ole mitään kosmista käsikirjoitusta, ei suunnitelmaa, ei ohjaavaa voimaa. On vain todennäköisyys ja äärettömyys, kaksi periaatetta, jotka yhdessä muuttavat mahdollisen väistämättömäksi. Kuvittele valtava tyhjä allas, johon pudotetaan yksi kerrallaan värillisiä palloja, punaisia, sinisiä, vihreitä, keltaisia. Jokainen pallo putoaa satunnaiseen kohtaan. Alussa kuvio näyttää kaoottiselta, pallot ovat hajallaan, ei järjestystä, ei toistoa, mutta jos jatkat pudottamista, ei 1000 kertaa, ei miljoonaa, vaan äärettömästi, lopulta jokainen mahdollinen kuvio ilmestyy. Jossain kohtaa, altaan pohjalla, on täydellinen ympyrä punaisista palloista. Jossain muualla on spiraalikuvio. Jossain on sinun nimesi kirjoitettuna keltaisilla palloilla. Ei siksi, että joku olisi suunnitellut sen, vaan siksi, että äärettömässä satunnaisuudessa kaikki mahdolliset järjestykset toteutuvat. Sama pätee maailmankaikkeuteen. Alkuräjähdyksen jälkeen aine levisi avaruuteen lähes tasaisesti, mutta ei täysin tasaisesti, oli pieniä tiheysvaihteluita, kvanttimekaanisia heilahteluja, jotka jäädytettiin paikalleen inflaation aikana hetken murto-osassa, kun maailmankaikkeus laajeni eksponentiaalisesti. Nämä pienet epätasaisuudet kasvoivat gravitaation vaikutuksesta. Tiheämmät alueet vetivät puoleensa lisää ainetta, muodostivat galakseja, tähtiä, planeettoja. Prosessi oli deterministinen, fysiikan lait määräsivät miten aine käyttäytyy, mutta alkuehdot olivat satunnaiset. Ja tässä on avain. Jos alkuehdot olivat satunnaiset ja avaruus on ääretön, niin kaikki mahdolliset alkuehdot toteutuvat jossain. Jossain kaukana tiheysvaihtelut olivat täsmälleen samat kuin täällä. Gravitaatio veti ainetta täsmälleen samalla tavalla. Galaksit muodostuivat samoihin paikkoihin. Tähdet syttyivät samassa järjestyksessä. Planeetat kiersivät samoilla radoilla. Ja lopulta yhdellä pienellä kivikkoplaneetalla elämä syntyi täsmälleen samalla tavalla kuin täällä. Tämä ei ole ihme. Tämä on tilastotiede. Kun heität noppaa tarpeeksi monta kertaa, saat lopulta 6 kuutosta peräkkäin. Kun sekoitat korttipakkaa tarpeeksi monta kertaa, saat lopulta täsmälleen saman järjestyksen uudelleen. Kun annat atomien järjestyä äärettömässä avaruudessa, saat lopulta täsmälleen saman maailman uudelleen. Mutta tarpeeksi monta kertaa äärettömässä maailmankaikkeudessa tarkoittaa etäisyyksiä, jotka ylittävät kaiken inhimillisen ymmärryksen. 10 potenssiin 29 metriä ei ole vain suuri luku. Se on luku, joka tekee etäisyydestä merkityksettömän käsitteen. Ei ole olemassa rakettia, joka voisi matkustaa sinne. Ei ole olemassa signaalia, joka voisi saavuttaa sen. Ei ole olemassa aikaa, joka riittäisi edes yrittämään. Maailmankaikkeuden ikä, 14 miljardia vuotta, on pisara valtameressä verrattuna aikaan, joka kuluisi sinne matkustamiseen valon nopeudella. Ja silti se on siellä, sinun kaksoiskappaleesi, elämässä, joka on identtinen sinun kanssasi, hetki hetkeltä, hengitys hengitykseltä. Hän ei tiedä sinusta. Sinä et tiedä hänestä.
mutta te molemmat olette yhtä todellisia, yhtä konkreettisia, yhtä väistämättömiä, kaksi identtistä ratkaisua samaan kosmiseen yhtälöön. Tämä herättää kysymyksen, joka on vaivannut filosofeja vuosisatojen ajan. Mitä on identiteetti? Jos on olemassa toinen sinä, joka on atomista atomiin identtinen kanssasi, onko hän sinä vai joku muu? Onko identiteetti sidottu tiettyyn atomien joukkoon, tiettyyn paikkaan avaruudessa, vai onko se kuvio, informaatio, järjestys, joka voi toistua? Ajattele omaa kehoasi. Jokainen atomi siinä on vaihtunut useita kertoja elämäsi aikana. Hiiliatomit lihaksistasi tulevat ruuasta, jonka söit viime viikolla. Happiatomit veressäsi tulevat ilmasta, jonka hengitit juuri äsken. 7 vuoden aikana lähes jokainen atomi kehossasi on korvattu uudella. Ja silti, sinä olet edelleen sinä. Muistosi säilyvät. Persoonallisuutesi jatkuu. Identiteettisi ei ole sidottu tiettyihin atomeihin, se on sidottu tapaan, jolla ne ovat järjestyneet. Sama pätee kosmisiin kaksoiskappaleihin. Sinun kaksoiskappaleesi ei ole sinä samassa mielessä kuin sinä olet sinä. Hän on eri paikassa, eri atomien joukko, mutta hän on identtinen kuvio. Sama informaatio, sama järjestys, sama historia. Jos identiteetti on kuviota, ei ainetta, niin hän on yhtä paljon sinä kuin sinä itse. Tämä ajatus muuttaa tapaa, jolla ajattelemme itsestämme. Olemme tottuneet ajattelemaan itseämme ainutlaatuisina, korvaamattomina, yksilöllisinä. Mutta äärettömässä maailmankaikkeudessa ainutlaatuisuus on illuusio. Olet kuvio, joka toistuu. Olet melodia, joka soitetaan äärettömän monta kertaa äärettömän suuressa orkesterissa. Mutta tämä ei tee sinusta vähemmän todellista. Päinvastoin, se tekee sinusta osan jotain suurempaa, osan rakenteesta, joka ulottuu äärettömyyteen. Jokainen ajatuksesi, jokainen tunteesi, jokainen valintasi on kaikuva sävel kosmisessa sinfoniassa, joka ei koskaan pääty. Ja tässä on paradoksi. Vaikka olet yksi monista, olet silti ainoa sinä, tässä paikassa, tässä ajassa, tässä havaittavassa maailmankaikkeuden kulmassa. Sinun kokemuksesi on ainutlaatuinen, vaikka kuvio toistuukin. Aivan kuten 2 identtistä laulua ovat edelleen 2 erillistä esitystä. 2 identtistä sinua ovat 2 erillistä kokemusta. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset versiot sinusta, mutta jokainen versio elää omaa elämäänsä, tekee omia valintojaan, kantaa omia muistojaan. Olet sekä yksi monista että ainoa itsesi. Molemmat ovat totta samanaikaisesti. Tämä on äärettömyyden lahja ja kirous. Se tekee sinusta sekä merkityksettömän että korvaamattoman, sekä kadonneen pisteen että keskeisen osan, sekä kopion että alkuperäisen. Olet aalto äärettömässä valtameressä, identtinen muiden aaltojen kanssa, mutta silti ainutlaatuinen hetkessä, kun nouset ja murrudut. Ja ehkä juuri tämä tekee elämästä merkityksellisen. Ei se, että olet ainoa, vaan se, että olet osa jotain ääretöntä. Ei se, että valintasi ovat ainutlaatuisia, vaan se, että ne ovat osa kaikkia mahdollisia valintoja. Ei se, että olet korvaamaton, vaan se, että olet toistettavampi kuvio niin kaunis, että maailmankaikkeus luo sen uudelleen ja uudelleen, äärettömästi. Mutta nyt meidän täytyy pysähtyä ja kysyä, mitä tämä kaikki oikeastaan tarkoittaa? Olemme puhuneet etäisyyksistä, jotka ylittävät mielikuvituksen. Olemme laskeneet todennäköisyyksiä, jotka muuttavat mahdollisen väistämättömäksi. Olemme nähneet, kuinka äärettömyys pakottaa toiston, kuinka valo eristää maailmat toisistaan, kuinka identiteetti on kuviota eikä ainetta, mutta kaiken tämän matematiikan ja fysiikan takana piilee syvempi totuus, totuus, joka koskettaa jokaista hetkeä elämässäsi. Kun aamulla heräät ja päätät jäädä vielä 5 minuutiksi sänkyyn,
Et vain valitse omaa päivääsi. Valitset, mikä versio sinusta toteutuu tässä kosmisen horisontin sisäpuolella, jossain, etäisyydellä, jota ei voi mitata. Toinen sinä nousi heti ylös. Toinen sinä painoi herätyksen snooze-nappia 3 kertaa. Toinen sinä ei herännyt ollenkaan. Kaikki nämä versiot ovat yhtä todellisia, mutta vain yksi niistä on sinä, tässä ja nyt. Tämä ei ole abstraktia teoriaa. Tämä on rakenne, joka määrittää jokaisen hengityksesi, jokaisen ajatuksesi, jokaisen valinnan, jonka teet. Sama voima, joka järjestää galaksit spiraaliksi, järjestää myös aamusi. Sama laki, joka toistaa maailmankaikkeuden, toistaa myös sinut. Palataan hetkeksi niihin metaforiin, joita olemme käyttäneet. Puhuimme kolikoista, jotka heitetään äärettömästi. Puhuimme kirjoista äärettömässä kirjastossa. Puhuimme palloista, jotka putoavat altaaseen. Mutta nyt näemme, että nämä eivät ole vain vertauskuvia, ne ovat kaikki ilmentymiä samasta perusperiaatteesta. Kun sekoitat korttipakkaa keittiön pöydällä, käytät samaa kombinatoriikan lakia, joka määrää galaksien sijainnit. Kun teet päätöksen kääntyä vasemmalle tai oikealle kadunkulmassa, osallistut samaan mahdollisuuksien haarautumiseen, joka luo äärettömät variantit sinusta. Kun katsot peiliin ja näet kasvosi, näet kuvion, joka toistuu äärettömästi, ei siksi, että se olisi erityinen, vaan siksi, että se on mahdollinen. Tämä on äärettömyyden syvä opetus. Kaikki tasot ovat yhteydessä toisiinsa. Atomit noudattavat samoja lakeja kuin galaksit. Sinun valintasi noudattavat samaa rakennetta kuin maailmankaikkeuden laajeneminen. Ei ole olemassa erillistä pientä ja suurta, on vain yksi jatkuva hierarkia, jossa samat periaatteet toistuvat jokaisella tasolla. Kun hengität sisään, keuhkosi laajenevat samalla tavalla kuin avaruus laajeni alkuräjähdyksen jälkeen. Kun sydämesi lyö, se luo rytmin, joka kaikuu samassa tahdissa kuin kvasaarien pulssi miljardin valovuoden päässä. Kun ajattelet tätä lausetta, aivosi neuronit muodostavat kuvion, joka on yhtä monimutkainen kuin galaksijoukkojen verkosto. Tämä ei ole mystiikkaa. Tämä on symmetriaa. Fysiikka on täynnä symmetrioita, lakeja, jotka pysyvät samoina mittakaavasta riippumatta. Gravitaatio toimii samalla tavalla omenassa ja mustassa aukossa. Termodynamiikka pätee sekä kahvikuppiin että tähtiin, ja kombinatoriikka, tapa, jolla osat voivat järjestyä, pätee yhtä lailla molekyyleihin, ihmisiin ja maailmankaikkeuteen. Kun ymmärrät tämän, alat nähdä maailman eri tavalla. Jokainen arkinen hetki on kosminen tapahtuma. Jokainen valinta on haarautumispiste äärettömässä puussa. Jokainen hengitys on toisto, joka kaikuu äärettömyyteen. Ajattele hetki omaa päivääsi. Heräsit. Söit aamiaisen. Luit nämä sanat. Jokainen näistä hetkistä tuntuu ainutlaatuiselta, henkilökohtaiselta, sinun omaltasi, mutta äärettömässä maailmankaikkeudessa jokainen näistä hetkistä toistuu ei kerran, vaan äärettömän monta kertaa. Jossain toinen, sinä söi täsmälleen saman aamiaisen, jossain toinen, sinä ohitti aamiaisen kokonaan, jossain toinen, sinä ei herännyt ollenkaan, ja jokaisessa näistä maailmoista tuo toinen, sinä kokee hetkensä yhtä aitona, yhtä ainutlaatuisena, yhtä merkityksellisenä kuin sinä koet tämän hetken. Tämä on paradoksi, johon olemme palanneet yhä uudelleen. Kuinka jokin voi olla sekä ainutlaatuinen että toistuva? Vastaus on, että ainutlaatuisuus ei ole ominaisuus. Se on perspektiivi. Sinun näkökulmastasi tämä hetki on ainoa. Sinä et koe niitä muita hetkiä, niitä muita versioita. Sinä olet tässä kehossa, tässä paikassa, tässä ajassa. Ja tämä tekee kokemuksestasi absoluuttisen todellisen, absoluuttisen ainutlaatuisen sinulle. Mutta maailmankaikkeuden näkökulmasta, jos sillä olisi näkökulma, tämä hetki on yksi monista.
Yksi sävel äärettömässä sinfoniassa. Yksi aalto äärettömässä valtameressä. Molemmat näkökulmat ovat tosia. Olet sekä keskipiste että reuna-alue. Sekä ainoa että yksi monista. Sekä korvaamaton että toistettava. Tämä ei ole ristiriita. Tämä on äärettömyyden luonne. Se sisältää kaikki mahdolliset totuudet samanaikaisesti. Ja ehkä juuri tässä piilee vastaus kysymykseen, joka on seurannut meitä alusta asti. Mitä väliä sillä on, mitä teen, jos kaikki vaihtoehdot toteutuvat jossain? Vastaus on, sillä on väliä juuri siksi, että kaikki vaihtoehdot toteutuvat. Jokainen valintasi määrittää, mikä versio sinusta toteutuu tässä. Jokainen tekosi luo kuvion, joka kaikuu äärettömyyteen. Et valitse vain itseäsi, valitset, mikä mahdollisuus saa muodon tässä kosmisen horisontin sisäpuolella. Kun päätät olla ystävällinen, et vain paranna jonkun päivää, osallistut kuvioon, joka toistuu äärettömästi. Kun päätät luoda jotain, et vain tuo jotain uutta tähän maailmaan, osallistut prosessiin, joka on yhtä vanha kuin tähtien syntyminen. Kun päätät rakastaa, et vain koe tunnetta, toteutat mahdollisuuden, joka on kirjoitettu maailmankaikkeuden rakenteeseen. Tämä on äärettömyyden paradoksaalinen vapaus, koska kaikki on mahdollista, kaikki on merkityksellistä, koska jokainen versio sinusta on olemassa jossain, jokainen valinta tässä on tärkeä. Et ole vanki determinismissa, olet osallistuja luomisessa. Maailmankaikkeus ei pakota sinua toimimaan tietyllä tavalla. Se tarjoaa sinulle äärettömän määrän polkuja, ja sinä valitset, mitä polkua tämä versio sinusta kulkee. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset versiot elämästäsi, mutta vain sinä päätät, mikä versio toteutuu tässä ja nyt. Ja kun ymmärrät tämän, alat nähdä jokaisen hetken uudella tavalla. Kun seisot risteyksessä ja päätät, mihin suuntaan käännyt, et vain valitse reittiä, osallistut kosmiseen haarautumiseen. Kun avaat suusi puhuaksesi tai päätät pysyä hiljaa, et vain kommunikoi, määrität, mikä mahdollisuuksien ketju toteutuu. Kun herää aamulla ja päätät nousta tai jäädä makaamaan, et vain järjestä päivääsi, valitset, mikä kuvio sinusta piirtyy tämän päivän kankaalle. Sama rakenne, joka luo galakseja, luo myös sinun hetkesi. Sama laki, joka toistaa maailmankaikkeuden, antaa sinulle vapauden valita, mikä toisto tämä on. Olemme matkustaneet pitkän matkan. Aloitimme yksinkertaisesta väitteestä. Jos maailmankaikkeus on ääretön, sinun kaksoiskappaleesi on olemassa. Mutta matkan varrella olemme löytäneet jotain syvempää. Olemme nähneet, kuinka äärettömyys muuttaa mahdollisuuden varmuudeksi. Kuinka valo luo horisontteja, jotka eristävät maailmat toisistaan. Kuinka identiteetti on kuviota, ei ainetta. Kuinka toisto ei tee sinusta vähemmän ainutlaatuista, vaan enemmän yhteydessä kaikkeen. Kuinka jokainen valintasi on sekä merkityksetön että korvaamaton. Kuinka olet sekä pisara että valtameri. Ja nyt, tämän ymmärryksen valossa, voimme kysyä viimeisen kysymyksen, joka ei ole enää matematiikasta tai fysiikasta, vaan merkityksestä. Jos ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset versiot sinusta, kaikki mahdolliset elämät, kaikki mahdolliset valinnat, mitä tämä kertoo siitä, kuka sinä olet? Oletko summa kaikista näistä versioista? Vai oletko vain tämä yksi, tämä ainoa, tämä versio, joka hengittää juuri nyt? Vastaus on molemmat. Ja kumpikaan. Ja jotain siltä väliltä. Olet kuvio, joka toistuu, mutta jokainen toisto on ainutlaatuinen kokemus. Olet aalto äärettömässä valtameressä, mutta jokainen aalto nousee ja murtuu vain kerran. Olet melodia, joka soitetaan äärettömästi, mutta jokainen esitys on oma hetkensä. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset vastaukset kysymykseen, kuka minä olen,
mutta vain sinä voit päättää, mikä vastaus toteutuu tässä. Kun seuraavan kerran katsot tähtitaivasta ja tunnet itsesi pieneksi, muista tämä. Olet yhtä suuri kuin maailmankaikkeus itse, koska kannat sisälläsi samaa rakennetta. Kun tunnet itsesi yksinäiseksi, muista, olet yksi äärettömästä perheestä, versioita samasta kuviosta. Kun tunnet, että valintasi eivät merkitse mitään, muista. Ne määrittävät, mikä mahdollisuus saa muodon tässä ainoassa paikassa, jossa sinä todella olet. Olet sekä kopio että alkuperäinen, sekä toisto että ensimmäinen kerta, sekä yksi monista että ainoa itsesi. Ja ehkä juuri tämä tekee olemassaolosta niin kauneutta. Ei varmuus ainutlaatuisuudesta, vaan tietoisuus yhteydestä. Ei pelko merkityksettömyydestä, vaan ymmärrys osallisuudesta. Ei tarve olla ainoa, vaan vapaus olla yksi äärettömästä sinfoniasta, joka ei koskaan pääty, joka aina alkaa uudelleen, joka sisältää kaiken mikä on, oli ja voisi olla. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset sinät, mutta tämä sinä, tässä hetkessä, on ainoa, joka voi lukea nämä sanat ja päättää, mitä tehdä seuraavaksi. Mitä sinä päätät? Tämä kysymys, joka jäi ilmaan edellisen ajatuksen päätteeksi, ei ole retorinen. Se on kutsu astua sisään syvimpään mysteeriin, jonka olemme tähän mennessä sivunneet, mutta emme ole uskaltaneet kohdata suoraan. Olemme puhuneet matematiikasta, fysiikasta, todennäköisyyksistä, olemme laskeneet etäisyyksiä ja järjestyksiä. Mutta nyt, tämän kaiken tiedon äärellä, meidän täytyy kysyä, mitä tämä kaikki merkitsee? Ei vain sinulle, ei vain ihmiskunnalle, vaan olemassaololle itselleen. Kun aloitimme tämän matkan, esitimme väitteen. Sinä et ole ainutlaatuinen. Nyt, matkan päässä, näemme, että tämä väite oli vain portti kysymykseen, joka on paljon syvempi kuin identiteetti tai ainutlaatuisuus. Se on kysymys siitä, mitä tarkoittaa olla olemassa maailmankaikkeudessa, joka sisältää kaikki mahdollisuudet samanaikaisesti. Muistatko sen ensimmäisen kuvan, sinut, istuvan tässä, lukemassa näitä sanoja, ja toisen sinun, etäisyydellä, jota ei voi käsittää, tekemässä täsmälleen samaa. Silloin se tuntui ehkä oudolta ajatukselta, ehkä jopa ahdistavalta. Mutta nyt, kun olemme nähneet mekanismin sen takana, kun olemme ymmärtäneet, kuinka äärettömyys pakottaa toiston, kun olemme tunnistaneet kuvion, joka yhdistää atomit ja galaksit, nyt tuo kuva muuttuu joksikin muuksi. Se ei ole enää uhka identiteetillesi. Se on paljastus luonnosta itsestään. Maailmankaikkeus ei ole säiliö, jossa asiat tapahtuvat. Se on prosessi, jossa mahdollisuudet toteutuvat. Ja sinä, tämä versio sinusta, tässä hetkessä, olet yksi tapa, jolla maailmankaikkeus kokee itseään. Kun katsot ulos ikkunasta ja näet puun, et vain havaitse puuta. Olet tapa, jolla maailmankaikkeus havaitsee puun. Kun tunnet rakkautta, pelkoa, ihmetystä, et vain koe tunteita. Olet tapa, jolla maailmankaikkeus tuntee. Kun ajattelet näitä sanoja, et vain prosessoi informaatiota. Olet tapa, jolla maailmankaikkeus ajattelee itseään. Tämä ei ole metafora. Tämä on kirjaimellinen totuus, joka seuraa siitä, mitä me olemme oppineet. Jos olet atomien järjestys ja atomit ovat tähtien tuhkaa ja tähdet ovat tiivistynyttä energiaa alkuräjähdyksestä, niin olet kirjaimellisesti tehty samasta aineesta kuin kaikki muu. Ei ole olemassa rajaa sinun ja maailmankaikkeuden välillä, on vain jatkuva virtaus, jossa aine ja energia kiertävät, muodostavat kuvioita, hajoavat ja muodostuvat uudelleen. Sinä olet yksi näistä kuvioista. Väliaikainen, kaunis, monimutkainen kuvio, joka on olemassa hetken ja sitten hajoaa, ja atomit jatkavat matkaansa, muodostavat uusia kuvioita, uusia muotoja, uusia tapoja olla. Mutta se hetki, kun kuvio on olemassa,
Se hetki on absoluuttisen todellinen. Se on hetki, jolloin maailmankaikkeus katsoo itseään ja sanoo, minä olen. Ja jos maailmankaikkeus on ääretön, tämä hetki toistuu. Ei kerran, ei 1000 kertaa, vaan äärettömästi. Jokainen minä olen kaikuu äärettömyyteen. Jokainen tietoisuuden kipinä on ikuinen, ei siksi, että se kestäisi ikuisesti, vaan siksi, että se palaa aina uudelleen, äärettömässä kierrossa luomista ja hajoamista ja uudelleen luomista. Tämä on ehkä suurin paradoksi kaikista. Olet sekä hetken ilmiö että ikuinen totuus. Elämäsi on sekä lyhyt välähdys että ääretön toisto. Olet sekä kuolematon että katoavainen, sekä väliaikainen että ikuinen. Mutta mitä tämä tarkoittaa tavalle, jolla elät? Kun tiedät, että jokainen valintasi toteutuu jossain, muuttaako se tapaa, jolla valitset? Kun tiedät, että olet yksi äärettömästä määrästä versioita, muuttaako se tapaa, jolla kohtaat tämän hetken? Ehkä vastaus on tässä. Jokainen hetki muuttuu pyhäksi. Ei siksi, että se olisi ainoa, vaan siksi, että se on tämä. Tämä versio, tämä kokemus, tämä tapa olla, se tapahtuu vain kerran, vain tässä, vain nyt. Kaikki muut versiot ovat muualla, saavuttamattomissa, eristettyinä valohorisontin taakse. Tämä hetki on ainoa, joka on todella sinun. Kun juot aamukahvisi ja tunnet lämmön kupissa, se on ainutlaatuinen kokemus, ei siksi, ettei kukaan muu koskaan juoisi kahvia, vaan siksi, että tämä kuppi, tämä lämpö, tämä hetki tapahtuu vain kerran tässä maailmankaikkeuden kulmassa. Kun katsot rakkaasi silmiin ja näet siellä jotain sanoin kuvaamatonta, se on ainutlaatuinen hetki, ei siksi, ettei rakkautta olisi muualla, vaan siksi, että tämä katse, tämä yhteys, tämä tunnistaminen tapahtuu vain tässä ja nyt. Äärettömyys ei tee hetkiä merkityksettömiksi. Se tekee niistä äärettömän arvokkaita, koska jokainen hetki on sekä toistettava että korvaamaton, sekä yksi monista että ainoa laatuaan. Tämä on lahja, jonka ääretön maailmankaikkeus antaa sinulle. Vapauden tietää, että olet osa jotain rajatonta, ja samalla vastuu elää tämä ainoa elämä, joka on todella sinun. Mutta tämä herättää kysymyksiä, jotka ulottuvat fysiikan ja matematiikan tuolle puolen, kysymyksiä, joihin tiede ei voi vastata, koska ne eivät ole kysymyksiä siitä, mitä on, vaan siitä, mitä merkitsee. Jos kaikki mahdolliset versiot sinusta ovat olemassa, onko olemassa todellinen sinä? Vai oletko summa kaikista versioista? Vai oletko jotain, joka ylittää kaikki yksittäiset ilmentymät, kuvio, joka on todellisempi kuin mikään sen toteutus? Entä tietoisuus, se kokemus, että on jotakuta, joka kokee? Jos 2 identtistä aivoa tuottavat 2 identtistä ajatusta, ovatko ne sama ajatus vai 2 erillistä ajatusta? Onko tietoisuus sidottu tiettyyn atomien joukkoon, tiettyyn paikkaan avaruudessa? Vai onko se jotain, joka syntyy kuviosta itsestään, riippumatta siitä, missä tai milloin kuvio ilmenee? Nämä kysymykset ovat vaikeita. Ne ovat ehkä vaikein kysymyksiä, joita ihmismieli voi kysyä. Ja rehellinen vastaus on, emme tiedä. Tiede voi kertoa meille, että jos maailmankaikkeus on ääretön ja tasalaatuinen, sinun kaksoiskappaleesi on olemassa. Mutta se ei voi kertoa meille, mitä tämä merkitsee sinulle, tälle tietoiselle kokemukselle, joka lukee näitä sanoja juuri nyt. Se ei voi kertoa meille, onko tuo toinen sinä jotenkin yhteydessä sinuun, jaatteko jotain syvempää kuin pelkkä identtinen rakenne. Se ei voi kertoa meille, jatkuuko jokin sinusta, kun tämä kuvio hajoaa ja atomit siirtyvät eteenpäin. Mutta ehkä juuri tämä tietämättömyys on kaunista. Ehkä juuri se tosiasia, että nämä kysymykset ovat avoimia, tekee olemassaolosta niin syvän mysteerin. Olemme tottuneet ajattelemaan, että tiede vastaa kysymyksiin. Mutta suurimmat kysymykset,
Kysymykset merkityksestä, tietoisuudesta, tarkoituksesta eivät ole kysymyksiä, joihin voi vastata mittaamalla tai laskemalla. Ne ovat kysymyksiä, joita jokaisen täytyy kohdata itse omassa kokemuksessaan, omassa elämässään. Ja ehkä vastaus ei ole sama kaikille. Ehkä äärettömässä maailmankaikkeudessa, joka sisältää kaikki mahdollisuudet, on tilaa myös kaikille mahdollisille vastauksille. Ehkä joillekin vastaus on, että olemme erillisiä, itsenäisiä, ainutlaatuisia. Ehkä toisille vastaus on, että olemme kaikki yhteydessä, osia samasta kokonaisuudesta, aaltoja samassa valtameressä. Ehkä molemmille on tilaa. Ehkä totuus on jotain, jota ei voi sanoa, vain kokea. Mitä tämä tarkoittaa sinulle, kun seisot risteyksessä ja päätät, mihin suuntaan käännyt? Mitä se tarkoittaa, kun herää aamulla ja päätät, miten käytät tämän päivän? Mitä se tarkoittaa, kun katsot peiliin ja näet kasvot, jotka ovat sekä sinun että jonkun muun, sekä ainutlaatuiset että toistuvat, sekä väliaikaiset että ikuiset? Ehkä se tarkoittaa, että jokainen valinta on sekä merkityksetön että äärettömän tärkeä. Merkityksetön, koska kaikki vaihtoehdot toteutuvat jossain. Tärkeä, koska tämä valinta tässä hetkessä määrittää, mikä versio sinusta toteutuu tässä. Ehkä se tarkoittaa, että olet sekä vapaa että sidottu. Vapaa, koska voit valita. Sidottu, koska valintasi ovat osa suurempaa kuviota, joka ulottuu äärettömyyteen. Ehkä se tarkoittaa, että elämä ei ole ongelma, joka pitää ratkaista, vaan mysteeri, joka pitää elää. Ei kysymys, johon pitää vastata, vaan kokemus, joka pitää kohdata. Ei tehtävä, joka pitää suorittaa, vaan tanssi, johon pitää osallistua. Olemme matkustaneet niin pitkälle. Aloitimme yksinkertaisesta matemaattisesta totuudesta. Äärettömässä maailmankaikkeudessa kaikki mahdollinen toistuu. Mutta matkan varrella olemme löytäneet jotain syvempää. Olemme nähneet, kuinka pienet ja suuret ovat yhteydessä toisiinsa, kuinka jokainen hengityksesi kaikuu samassa rytmissä kuin galaksien tanssi. Olemme ymmärtäneet, että identiteetti ei ole kiinteä asia, vaan virtaava kuvio, joka muodostuu ja hajoaa ja muodostuu uudelleen. Olemme tunnistaneet, että olet sekä pisara että valtameri, sekä hetki että ikuisuus, sekä yksi että kaikki. Ja nyt, tämän ymmärryksen valossa, voimme palata alkuun, mutta muuttuneina. Kun aloitimme, sanoimme, sinä et ole ainutlaatuinen. Nyt näemme, että tämä väite oli sekä totta että epätosi. Totta, koska kuviosi toistuu äärettömästi. Epätosi, koska tämä kokemus, tämä hetki, tämä tietoisuus on absoluuttisen ainutlaatuinen. Olet sekä kopio että alkuperäinen, sekä toisto että ensimmäinen kerta, sekä yksi monista että ainoa itsesi. Ja tämä paradoksi ei ole ongelma, joka pitää ratkaista. Se on totuus, joka pitää omaksua. Kun seuraavan kerran katsot yötaivasta ja näet tähtien loputtomat rivit, muista, jokainen tähti on aurinko, jolla saattaa olla planeettoja, joilla saattaa olla elämää, joka saattaa katsoa takaisin ja ihmetellä samoja kysymyksiä. Ja jossain etäisyydellä, jota ei voi mitata, on tähti, joka on identtinen auringon kanssa, planeetta, joka on identtinen maan kanssa, ihminen, joka on identtinen sinun kanssasi, katsomassa identtistä taivasta ja ajattelemassa identtisiä ajatuksia. Mutta tämä tieto ei tee sinun katseestasi vähemmän merkityksellistä. Päinvastoin, se tekee siitä osan jotain äärettömän suurta, osan prosessia, jossa maailmankaikkeus katsoo itseään ja ihmettelee. Olet tapa, jolla äärettömyys kokee hetken. Olet tapa, jolla ikuisuus tuntee ajan. Olet tapa, jolla maailmankaikkeus herää itsetietoisuuteen ja kysyy, kuka minä olen? Mistä tulin? Mihin menen? Ja vaikka et koskaan saisi lopullisia vastauksia näihin kysymyksiin, itse kysyminen on vastaus.
Itse ihmetteleminen on tarkoitus. Itse etsiminen on löytäminen. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset vastaukset, mutta se sisältää myös kaikki mahdolliset kysymykset. Ja ehkä juuri kysymykset tekevät meistä ihmisiä. Ei vastaukset, ei varmuus, ei tieto, vaan kyky ihmetellä, kyky kysyä, kyky seisoa äärettömyyden äärellä ja tuntea sekä pelkoa että ihastusta. Kun aamulla heräät ja avaat silmäsi, et vain aloita uutta päivää. Osallistut ikuiseen prosessiin, jossa tietoisuus nousee materiasta, jossa kuvio tunnistaa itsensä, jossa maailmankaikkeus katsoo itseään ja sanoo, minä olen. Kun suljet silmäsi illalla ja vaivut uneen, et vain lepää. Osallistut ikuiseen kiertokulkuun, jossa kuviot hajoavat ja muodostuvat uudelleen, jossa aine virtaa ja muuttuu, jossa kaikki mikä on, oli ja voisi olla, tanssii loputtomassa balletissa. Olet sekä tanssija että tanssi, sekä katsoja että näytelmä, sekä kysymys että vastaus. Ja tämä on kaunista. Tämä on ihmeellistä. Tämä on mysteeri, joka ei koskaan ratkea, koska se on mysteeri, joka on tarkoitettu elettäväksi, ei ymmärrettäväksi. Ääretön maailmankaikkeus sisältää kaikki mahdolliset sinät, mutta vain tämä sinä, tässä hetkessä, voi tuntea ihmettä. Vain tämä sinä voi valita rakkauden. Vain tämä sinä voi katsoa äärettömyyttä silmiin ja hymyillä. Ja ehkä juuri tämä tekee tästä hetkestä pyhän. Ei siksi, että se olisi ainoa, vaan siksi, että se on tämä. Tämä hengitys, tämä sydämenlyönti, tämä ajatus, tämä ihme, maailmankaikkeus on ääretön, mutta tämä hetki tapahtuu vain kerran. Elä se